No niin, terve. Olen pukeutunut asianmukaiseen asuun, eli vähän tällainen niin kuin tonne Afrikkaan päin. Myönnän, että olen luvannut teille paljakan pataa valmistaa, mutta tietystä syistä, koska maksaa, ei ollut saatavilla, niin en ole voinut sitä tehdä. Niin ajattelin nyt se tehdään taas tällainen niinku tällainen helppo, sanotaan näin. Joo, olen leikannut tukan, koska ajattelin, että ne loppuisi ne kasvisjutut sitten sillai, niin kun meikäläinen on enemmän niin kuin lihansyöjä. Käytän kasviskuutioita kyllä, joo. Eli tällainen valmis riisi. Mä voin nyt jo mainostaa. Eli basmatin liimekorianteri. Tällaisella niin kuin aikamiespojat, niin tuli mieleen aikamiespojat, ne on nyt saunassa. Ne on nämä härmäläiset, nämä kamaripojat, niin ne on siellä saunassa, että tulevat hetken perästä ja lupasin laittaa niille ruokaa, niin tää lähti nyt siinä. Niin tää valmis riisi, basmatin liimekorianteri, niin tää on helppo. Reuna auki, mikroon 1 minuutti, 1,5 minuuttia maksimissaan. Ja siinä on valmis. Siinä on valmis riisi. No, sitten tullaan siihen asiaan. Tämä voi myös paistaa. Vähän kevyesti pannaan tonne rasvaa paistinpannuun ja sitten heitetään sinne ja tulee aivan nannukka. Aivan nannukka. No, jos huuta taas kuivaa. Kuten ennenkin, niin täällä ei ole mitään tekemistä näiden juttujen. Joo, no niin. Sitten on tällaista niin kuin döneriä ja kebappi. Mulla on tuolla hottiakin, mutta mä en tiedä, jätkät varmaan, kun ne on härmäläisiä, niin ne on, en ne ole tottunut oikein tällaisiin niin kuin villityksiin. Niin mä ajattelin, että pannaan mildiä sinne sekaan. Eli tääkin on helppo. Mennään laittaa paistinpannuun riisit ja tämän ja sekoittaa. Ja paistella pikkuhiljaa siinä. Antaa oikein muhia. Niin kyllä mä nyt uskoisin, että kaveruussuhde jatkuu ja taas mennään eteenpäin. Mulla on vähän sellainen olo, alkoholiaan tähän ei liity millään lailla, mutta niin kuin, että nehän vetää mun kaljat siellä saunassa. Mutta näin se tahtoo välillä mennä. Mutta paita on jätkällä komea, eikö olekin? Eli näkemisiin ja odotellaan sitä pataa. Täytyyhän sitä maksaa, että jumalauta joskus kauppaa tullut. Mutta kiitos teille. Moi!